Arvoisa puhemies, Kankaniemi tässä toi erään ongelmakohdan esille, eli emmehän me oikeasti tiedä mitään, mitä siellä pankeissa on. Todellakin finanssivalvontaakin on pommitettu siitä, että mitä edes Suomessa on, niin ei tunnu tietoa löytyvän. Minusta se on käsittämätöntä, että me emme esimerkiksi tiedä, mitenkä varallisuus ja velat on jakaantunut Suomessa, että minkä takia finanssivalvonnalla ei ole tällaisia tietoja edes itsellään hallussaan. Koska niitä on kuitenkin valiokunnan toimestakin pyydetty, että millaisia vakuusarvoja, kuinka paljon on esimerkiksi asuntoluottoja, missä on yli 90% myönnetty luottoa, kuinka paljon 80% ylittävää ja näin poispäin. Heillä ei ole mitään tietoa siitä. Miten se on mahdollista? Tietotekniikka aikana. Olen tehnyt pankille ohjelmia jo yli 20 vuotta sitten. Tietotekniikka on kehittynyt siitä vaikka kuinka paljon, ja tämmöiset erittäin kattavat tilastot ja se koko datamateriaali, mitä tarvittaisiin tällaisten nopea-aikaiseen laskemiseen, tekemiseen, missä tunnissa voidaan muutamassa tunnissa nykykoneella saattaa vaikka minkä näköistä tietoa, niin se mahtuisi yhdelle tuollaiselle ulkoiselle kovalevylle ihan kevyesti. Mutta tätä ei syystä tai toisesta haluta tehdä. Minusta on varsin kummaa, että pankeilla on paljon parempaa tietoa suomalaisten varallisuuksista ja veloista kuin esimerkiksi valtiolla, jonka pitäisi yrittää pitää koko kansa kasassa, valtio kasassa. Millä ihmeellä me voidaan yrittää estää velkakuplien syntymistä ja muuta vastaavaa, jos valtiolla ei ole minkäännäköistä tietoa, mitä siellä on takana. Finanssivalvonta, kun antoi jotain tietoa näistä, niin se oli kyselytutkimus, jonka he olivat suorittaneet. Eli finanssivalvonta joutuu mennä kadulle kyselemään, että minkälaisia varallisuuksia ohikulkijalla sattuu olemaan ja mitenkä ne velkapuolet. Kun kaikki löytyy helposti pankkien tietokannasta. Miten voi olla mahdollista? Finanssivalvonnassa on 250 henkeä töissä. Tietokoneet ovat supertehokkaita nykyään. Kaikki on tietokannassa pankeilla. Miksi me emme saa mitään tietoa? Jos tilanne on tällainen Suomessa, niin miten me voimme odottaa, että tuolta Kreikasta tai muualta tulee tietoa? Mehän tiedämme, että Kreikka on vääristellyt tilastoja. Me tiedämme, että islantilaiset pitivät muun muassa pankkia viimeisen hetkellä pystyssä sillä, että pankki itse myönsi luottoja omille johtajilleen, jotta he ostaisivat pankin osakkeita. Pankki osti siis itse omia osakkeitaan velaksi. Loi rahaa tyhjästä näitä osakkeita vastaan. Rahan luominenhan on näin yksinkertaista. Anteeksi. Näinhän Nordea teki Suomessa, sanoo Manninen. Jos tämä on yleistä tietoa täällä, niin miten me voimme kuvitellakaan, että pankit pelaavat rehellistä peliä, kertovat meille tarvittavat. Mutta Suomen eduskunnalla on kuitenkin oikeus vaatia nämä tiedot. Minkä takia Suomen eduskunta finanssivalvonnan kautta ei saa näitä tietoja? Kuka tässä on jarruna? Se on minulle jäänyt epäselväksi. Olen yrittänyt näitä pitempään saada. Muistan viime laman ajalta, kun tästä lamasta tavallaan selvittiin. Onneksi itse en ollut velallisena siinä, mutta monia kavereita joutui siihen tilanteeseen, että asunto yhtäkkiä ei ollutkaan sen arvoinen, mitä velkaa on. Silloin mielestäni yleisesti puhuttiin, että ei ikinä enää sitä tilannetta, että myönnetään 90% tai edes yli 70% luottoa asuntoon. Mikä on tilanne tällä hetkellä? 100%. 100% asunnosta saat rahoituksena pankilta. Voi olla, että joudut ottaa jonkin vakuutuksen sille 10%. Näennäisesti maksat 1 000 euroa vakuutuksesta, jonka turvin pankki sitten maksaa tai antaa sen loppulainankin. Nuoret on sidottu jälleen tähän samaan velkaloukkuun ja finanssivalvonta laittaa suosituskirjettä, että suositellaan pankeille, että ei annettaisi yli 90%. Tilanne on täysin absurdi, täysin naurettava. Me itse olemme tätä velkakuplaa ajamassa ja se, minkä takia Suomi ei ole vielä uponnut, minkä takia Suomi ei sukella tällä hetkellä senkään enempää, siinä on oikeastaan 2 syytä. Me pitkitämme jumalattoman suurella velanotolla, valtion velanotolla,
10 miljardin luokkaa on se vuosivauhti, mitä valtiolla otetaan. Mutta toinen havaitseminen arvoinen seikka on se, että yksityistaloudet ainoana kutakuinkin Euroopassa ovat edelleen ottaneet velkaa. Minkä takia? Tässä kohtaa tullaan kysymykseen siitä, että mikä on poliitikkojen, ennustajien ja näiden moraalinen vastuu. Moraalinen vastuu pitäisi tulla vastaan siinä vaiheessa, kun väitetään, että ei koske Suomea, Suomella menee hyvin, Suomi selviää kuin koira veräjästä, ja laitetaan ihmiset ostamaan ylihintaisia asuntoja suurella luottomäärällä. Sen takia Suomessa kupla ei ole vielä puhjennut niin pahana, että valtio ottaa siis yli 10 miljardia velkaa. Sehän on ihan käsittämätön määrä. Jos verrataan sitä vaikka Viron valtion velkaan, joka on 1 miljardi, Viron bruttokansantuotteeseen, onko 14 miljardia sitä luokkaa ehkä, niin nämä ovat täysin järkyttäviä summia. Täällä kuvitellaan, että päästään kuin koira veräjästä, kun me laitetaan asuntorakentamisen hieman potkua, annetaan, paljonko se nyt oli, 10 000 euroa per asunto vai 15 000 euroa tukea. Jäljet näkyvät tällä hetkellä. Rakennusliitto käy kertomassa valiokunnassa, että ne on muuten ulkomaalaisia, jotka tuolla noita seiniä rappailee, jotka siellä rakentelee. Samalla kannetaan huolta siitä, että itse asiassa veromarkatkaan ei taida jäädä tänne. Eli kyllä se nyt ihan normaali järjellä käy myöskin selville, että ei me ylihintaista yhdyskuntaa, yhteisöä, Suomea pystytä täällä ylläpitämään, jos olemme samalla tehneet tässä muutaman vuoden aikana lakeja, jotka vapauttavat pääomien liikkeet, työvoiman liikkeet, tavaroiden liikkeet. Yksinkertaisesti ei ole mahdollista. Kyllä meille voi käydä samalla lailla kuin vaikka Detroitille, joka kukoisti, kun siellä oli autoteollisuutta hirveät määrät. Jos me olemme yhtä euroaluetta, yhtä EU-aluetta, niin se on käytännössä sama kuin me olisimme joku Detroitin kaupunki. Pahoittelen, jos muistan väärin, mutta muistaakseni Detroitissa on käymässä juuri näin, että sieltä vedetään sileäksi noin puolet asunnoista ja laitetaan puistoa päälle, ettei näytä ihan niin karulta ne tyhjät asunnot ja muu jälki, mitä siellä on tämän johdosta tullut. Mutta missä me olemme menossa? Meillä on todellakin kotitalouksilla 100 miljardia velkaa. Se on kohtuullisen iso määrä, joten sanoisi, Suomella oli malttia lamasta nousta. Meitä auttoi se, että me pystyttiin devalvoimaan. Me pystyttiin käytännössä tiputtamaan palkkoja luokkaa 40%. Totta kai siellä oli kyykytystä, että ihmiset joutuivat työttömyyden kautta nöyrtymään nopeasti. Mutta myöskin omalla valuutalla pystyttiin pelaamaan. Kotitalouksien velat eivät nousseet 89-98. Ja en todellakaan ymmärrä, mikä oli se pakko, että tämän hullun myllyn piti lähteä uudestaan. Jos Suomessa olisi vuokra-asuntoja rakennettu, pidetty asuntokupla poissa, me olisimme voineet hyödyntää tämän muun Euroopan hullun myllyn, missä velkakuplan avulla rakennettiin. Tuotantokoneisto olisi pyörinyt täysillä, vienti olisi vetänyt ja velat olisi maksettu pois. Tällä hetkellä me olemme viimeinen velkakuplan posauttaja. Yhdysvaltojen kupla puhkesi 2006, 2008 puhkesi Euroopan alueen, euroalueen. Britit ovat pystyneet vedättämään vielä hetken, mutta Suomen kupla on puhkeamisvaiheessa. Sitä ei enää pitkään pidätä. Se 10 miljardin velanotto luokkaa, mitä Suomi tekee tässä näin. Meille tulee käymään kreikat. Meille puhuttiin jatkuvasti, että korot ovat alhaalla, koska me olemme nyt tässä Euroopan unionissa. Ei Euroopan unionissa käy semmoista, mitä kävi viimeksi. Se nähtiin se esimerkki, mitä voi käydä. Kreikassa nousi. Se nousee meilläkin, kun rahoittajat huomaavat, että itse asiassa alkaa olla raja lähellä, että Suomen eläkerahat eivät enää riitä, että Suomi ei pysty maksamaan niitä velkoja, kun ne velkaantuvat lisää. Siinä vaiheessa meidän korot nousevat tappiimme. Tämä laiva vuotaa todella pahasti, jos 10 miljardia pitää periaatteessa stabiilissa tilanteessa euroalueella, missä deflaatio vielä ei ole lähtenyt käyntiin, niin ottaa velkaa. Ja Hassa näyttää punaista tuo kello tuossa laittavan, eli ilmeisesti joudun lopettamaan tähän väliin tässä vaiheessa.